Kuusasen väreissä on tavara vaihtanut paikkaa sujuvasti jo vuodesta 2002. Täyden palvelun kuljetusliikkeenä hoidamme kuljetukset luotettavasti ja turvallisesti kautta maan. Palvelumme koostuu pääosin jakelu- ja noutopalveluista, runkoliikenteestä ja kuriiri- sekä express-kuljetuksista. Kuljetuspalvelu suunnitellaan asiakaskohtaisesti erityispiirteineen toimivaksi kokonaispalveluksi. Moderni ajokalusto ja ammattitaitoiset kuljettajamme varmistavat toimitusten sujumisen. Koko nykyaikainen kalustomme on varustettu umpikorilla, lämpötilan säätölaitteilla ja perälautanostimella. Tuotteet saavat aina arvoisensa kyydin perille asti virheettöminä, ovatpa kyseessä pakasteet, tuoreet elintarvikkeet tai raskaampikin kappale tavaraa. Käytössämme on nykyaikainen ajonseurantajärjestelmä, joka antaa täsmälliset kuljetus- ja lämpötilaraportit asiakkaille. Runkokuljetuksina hoidamme rahtia pääasiassa pääkaupunkiseudulle, mutta myös valtakunnallisesti. Lämpimät, kylmät, isot ja pienet kuljetukset luovutetaan asiakkaalle hymyssä suin ja aikataulussa. Jakelukalustomme liikkuu tehokkaana toimittamassa pienempää ja isompaa pakettia asiakkailta toisille. Toimitusketjumme on tehokas, mukavasti palveleva ja perille asti luotettava. Kuljettajamme täyttävät ammattipätevyysvaatimukset ja huolehdimme siitä, että ulkoinen ilmeemme ja palveluasenteemme on aina asiallinen kiireestä ja olosuhteista riippumatta. Suomi tarvitsee kuljetuksia. Me palvelemme hyvillä mielin joka päivä.